Tervetuloa uuden podcast-jakson pariin. Suba-kanava, jos tykkää tästä jaksosta. Muista toki myöskin peukuttaa videota sekä laita notificationit päälle, jotta et missaa seuraavaa jaksoa ja kerro tästä kaverillesi. Sekä description boxista löytyy linkki treeniohjelmatarjoukseen, josta saat hintaan 89 euroa, yli 10 treeniohjelmaa ja yli 30 erilaista ruokavaliota. Nämä treeniohjelmat saat loppujääksi itsellesi ja ohjelmia löytyy ihan aloittelijoiden treeniohjelmasta, lihasmassan kasvatusohjelmiin, voimatasojen nostamisohjelmiin sekä löytyy erilaisia diettejä, kuten esimerkiksi kovaydindietti, sitten löytyy carb cycling dietti, jossa säädellään vähän hiilihydraatteja, löytyy ketoosidiettiä, löytyy erikoisohjelmia esimerkiksi käsien kasvatukseen, pohkeiden kasvatukseen ja jopa se ohjelma, jolla minä itse tällä hetkellä treenaan, eli Dorian Yatesin High Intensity Training Method, jolla on voitettu jopa 6 maailmanmestaruutta, eli tällä kyseisellä ohjelmalla on paljon meriittiä. Joten klikkaa description boxissa olevaa linkkiä, hankit tämä paketti itsellesi, sä et tule katumaan ja sä tulet kiittämään itseäsi sekä minua myöhemmin. Tsemppiä treeneihin ja nähdään podcastin parissa. Oh yeah, original cast. Olisiko tämä jopa 42, en tiedä. Mutta tänään olen taas Tuomon kanssa. Meikäläinen on 2 weeks out tällä hetkellä. En tiedä, milloin tämä julkaistaan kisojen jälkeen vasta vai kisaviikolla, mutta 2 weeks out, just teen kardiot, vatsat, treenit. Syön aamupalaa, timppaa edelleen aika väsynyt. Mulla on aina tällainen väsymyshetki tässä kardion jälkeen, aamupalan jälkeen, mulla menee aina pari tuntia palautuu. Ja sitten iltapäivällä illalla mä treenaan jo, saatais energiaa, mutta tässä on aina tämmönen pieni semmonen meininki, mutta mitäs tuo mulle? Mitäs tässä? Mä tsiikailin just ennen tätä tonni lähetystä, mä katsoin äijää storya, mä katsoin, että vittu, että alkaa kyllä aika makeasti pilkottaa noin palikat sulla tossa vatsan seudulla. On ne tullut jo aikaisemmin, mutta nyt niin kun huomaa ton sun kiristymisen ja tälleen näin. Joo, kaikki lihakset erottuu. Sellaista löllörasvaa ei oo niin paljon ainakaan, ehkä perses pikkusen tuolla yläperses. 2 viikkoa kisoihin. En tuu ole super shredded ainakaan näissä ekoissa, kun idean oli vähän niinku se, että kun mä katsoin sitä kisakalenteria, niin mä huomasin, että sillä, että hei, 5 viikon päästä alkaa olla kisoja. Ja sitten niitä kisoja vähän niinku melkein joka viikon loppu, 2 viikon välein ainakin sillä tässä lähiseudulla. Sitten oli vähän semmoinen, kun no mä oon jo aika tiukas kunnossa, ihan kun vahingossa mennyt tiukkaan kuntoon. Sitten mä sanoin, no mitähän mä saisin 5 viikossa aikaa? Ja sitten mä laitoin niin tavallaan diettimoodin päälle ajatuksen, että katsotaan mitä saa kuukaudessa aikaa ja jos, niin kuin, jos ei näytä siltä, niin sitten ei mene lavalle. Pallotellusta ajatus, että meinkö mä vai en, mutta kyllä se alkaa näyttää silleen, kun se menee joka päivä, se on kireempi, niin mä menen varmaan nyt noihin ekoihin 2 viikon päästä. Kunto on varmasti, tai siis kokonaispaketti on varmakin paras mitä ikinä, koska mä olen 10 kiloa painavempi mitä viime vuonna, tai kun anteeksi viime kisossa, klassikissa, koska nyt mä menen kehonrakennukseen. Et, kyllä se tulee kaiken kaikkiaan parempi, ehkä paras kokonaisvaltaisesti se paketti, ja sitten ehkä se kuivuisi ja alkaisi säikelee niitä kisoja, seuraavin kisoihin, jos käy vaikka 2-3 kisaa siinä sitten. Vähän kattelee fiilistä ja tilannetta ja ne on aina rankkoja reissuja, noi kisareissut, että sinne menee paljon energiaa ja aikaa ja rahaa, että katsotaan mitä menee ja mikä fiilis on, poseraa, missä pitäisi vielä harjoitella tosi paljon, että se on vähän jäänyt vähälle, mutta kyllä siinä kisojen välissäkin kerkee sitten niin kuin joka päivä poseerailla ja tsekkailla. Eilen tuli posehousu, niitä mä en vielä testannut, ne pitäisi tänään koeajaa kanssa. Minkä väristä? Mä otin keltaiset ja mustat. Joo. Ihan... Keltaiset on aika, se on aika näyttävä siinä määrin, että kun vedät vaan sen värit hyvin, niin erottuisit ainakin. Joo, mä oon nähnyt pari kertaa jengillä on keltaisia, ne on ollut hyvän näköisiä. Et omalla tavalla pikkusen erottaa. Sit mä varmaan laitan eri väriset housut eri kisoihin, niin sitten kanssa huomaa pelkästään pose housusta, että mikä kisa oli kyseessä, jos ei sieltä taustasta erota esimerkiksi, ja kun katselee kuvia sitten myöhemmin.
Mutta ideana olisi myös, että noista kisareissusta tulisi sitten varmaan jonkinnäköistä vlogia YouTubeen sitten, että katsotaan niitä alkaa varmaankin sitten tulee kans. Katsotaan, jos jenkin tykkää niistä, niin se niitä tulee. Ja ne. Kiitos. Nellu toi. Mullakin on, toi, mun piti kysyä sulta, että onko sulla niinku, mitään semmoista niinku aluetta, mistä sulla on niinku kaikkein haasteellisin polttaa yleensä tommosia kisoja varten niinku kyllä se, rasva? No ei sitä rasvan polttoa voi kohdistaa, mutta kyllä se eniten aina, tai viimeiset rasvat on ollut aina perseessä. Joo. Että yläperseessä, alaperse tulee esiin kyllä ja nyt vähän jopa säikeileekin jo, mutta se yläperseessä on semmoinen klimppi edelleen, mutta niin, osat niin, öksyt niin saattaa jopa peittää sen alueen. Et siinä joo mielessä niin kuin ei ole niin paha hätä, että niin. Katsotaan miten menee. Tässä ei ole niin kuin vaakarajaa vissinkään, niin kuin, että taisi olla plus 90 näissä seuraavissa kisoissa, mihin mä menen, niin ei tarvi miettiä ollenkaan sitä painoa. Et mä olin itse koko dietin ajan, mulla ei ole tippunut paino. Se on pysynyt koko ajan samassa. Se on siis 101-104. Et riippu... Sä oot kyllä aika hyvissä lihoissakin niin kuin miettiä, että ei... Yleensä niin kuin luulisi, että se lähtee vähän sitä niin kuin oikeastaan sitä lihastakin, mutta kun sinusta ei niin kuin huomaa sitä, niin kuin, että sä oot vaan kiristynyt, niin kuin näyttää hyvältä, mitä nyt on tässä seurannut. Joo, se mitä mä en ole tehnyt, mikä on vielä kysymysmerkki, niin mä en ole kertaankaan tankannut itteeni niin kuin silleen täyteen. Että mä olisin, niin kuin varmaan koko tämän vuoden aikana, kun mulla on koko alkuvuodesta mulla alkaa pikkuhiljaa lähteä niin kuin rasvaa, mä aloin tekevää kardioa, vähän vatsoja, aloin treenaa, niin mä en ole sen jälkeen kertaakaan tankannut itteni täyteen. Niin se on sitä kysymysmerkki, että paljon sitä pitää syödä, että sit siinä pitää vähän joka aterian jälkeen pitää vähän kattua ja tunnustella, että miltä se näyttää, alkaako se täyttymään, alkaako mennä ylitäyteen ja täyttyykö ylipäätään. Et joskus mä muistan ekoiskisossa, kun mä aloin syömään hiilariin, niin mulla alkoi vaan tulee kuuma ja mä hikoilin vaan entistä enemmän, mun paino vaan alkoi laskea, mitä enemmän mä söin, että se ei niinku tarttu. Niin, ei juma. Siinä mä menin ihan flättinä sinne lavalle, mutta nyt niitä kisakokemuksia on paljon useampi takana ja photoshoot-tekijä useampi takana, johon on tehty viimeistelyitä, niin mulla on aika hyvä fiilis sellainen, että en tee mitään järkyttävän radikaaleja vetoja, vaan fiksusti vaan kaikessa rauhassa, niin eiköhän sitä hyvä tule. Sitten kattelee joka kisaan aina, että oppii edellisen virheistä ja toi toimi, niin tehdään sitä taas tässä kisassa ja näin. Että eiköhän sit miten noista kisoista nyt kun puhutaan ylipäänsä, niin miten täällä Suomen päät muuta on, kun mä en ole hirveästi noita Suomenkaan kisoja nyt vähän aikaa silleen seuraillut. Ja sitten kun tuli, oli yhdessä vaiheessa se koronahomma, kun se meni siihen, että päät katsoi jonkun netin välityksellä niitä kilpailuja ja tälleen näin. Ja sittenhän siitä tuli sit myöhemmin just jotain parhaita paloja. Mutta niin kuin lähinnä, että onko se edelleen Suomen päässä, niin onko se aina vieläkin syyskuussa ne niin kuin Suomen mestaruuskisat? Niin kuin vissiin joo. Nythän siellä on jotain uusia, ehkä joku kesä, en mä tiedä. Mutta eihän Suomessa ole niin kuin just sillain niin kuin yksi kisa vuoteen. Et niin. Täällä niin kuin on kisoja melkein joka viikonloppu. Olisi niin siistiä, kun niin kuin täällä Suomen päässä olisi niin makeat, kun jotkut kisat järjestetään oikeasti. Niin kuin, jos niin kuin itselläänkin on toi kilpakipinä, mutta kun mulla on vähän niin kuin se just se, että kerkeenkö mä niin kuin lähinnä niin kuin on se ajattelutapa tuosta niin kuin syksystä. Sitten on niin kauan aikaa tuosta ja mä mietin, että pitäisikö mun ottaa joku tietysti jeesaa tuohon viimeistelyyn sun muuhun. Kun miettinyt itsekin sitä, että olisi niin helvetin hyvä, kun täälläkin olisi niin kuin oikeasti just puhutaan, että olisi joskus joulukuussa esimerkiksi niin kuin ennen joulua esimerkiksi olisi jotkut niin kuin kilpailut. Ja toi oli hyvä, kun silloin Kohonen järjesti, niin eikö ne yhdet Kohosen järjestelmät, eikö ne Kevmanit, niin eikö ne ollut joskus, olisi ne lokakuussa vai mitä ne oli silloin, kun se järkkäsi ne? Taisi olla niin kuin joo, sen SM-kisan jotenkin niin kuin yhteydessä siinä niin kuin lähietäisyydellä. Kyllä. Joo, kyllähän sitä Euroopassa on sitten kisoja kyllä, että jos haluaa reseata tuohon Brasiliakin, siis iso
paikka, että kun mä sanon, että täällä on kiso, niin mä meinaan niin koko Brasiliassa, että se kyllä vaatii yhtä lailla lentämistä näin. Kun on mulla ollut vähän sekin, että mulla toisaalta mun tekisi mieli itse lähteä niin kuin kilpailemaan suoraan just jonnekin ulkomaille. Mutta jotkut sanoo mulle, että olisi se hyvä käydä pitkästä aikaa tuossa Suomen päässäkin niin kuin kokeilemaan. En mä tiedä. Miksi? Miksi pitäisi olla Suomessa? Mä en, niin, mä en kertakaan Suomessa kisannut. Joo. En mä tiedä. Niin. On se lähellä, helppo, niin kuin se Suomi-kisa, että suomen kielellä koko tapahtuma ja ystävät toki pääsee helpommin katsomaan, jos se merkitsee jotain, mutta Ei mulla ole toi oikeastaan semmoinen, ilmeikin mulla on jotenkin niin kuin haluaisi mieluummin tästä omasta kotimaasta olla niin kuin poissa silloin, kun menee jonnekin kilpailut käymään. Ja silleen, että on vähän niin kuin periaatteessa ihan nobody. Sitten kun menee jonnekin tuonne niin kuin muualle. Kisois mulla on ollut se, että no joo, ne on raskaat reissu, mutta on reissu kanssa. Ja sitten niissä on useasti myös saanut kavereita, tuttavia. Että se, niin kuin, se reissu eri paikkakunnalle, että mekin käytiin niin parille eri paikkakunnalle silloin pari vuotta sitten, kun mä kisasin täällä, niin näki taas enemmän Brasiliaa ja sai tuttavia kontakteja ja sekin on niin kuin, vähän niin kuin mielessä, että sitten siinä pääsisi vähän niin kuin näkee taas. Ekat kisat nämä, mitkä on, niin nämä on tässä kotikaupungissa, tai ei tässä kaupungissa, mutta tuossa toisessa viereisessä kaupungissa, jossa mä asuinkin muutaman kuukauden. Anteeksi, kun mä röyhtelen tässä. Ei mitään. Niin sillä lailla helppo, kiva, että mä tunnen mestat ja näin. Että ainut mikä toki on, että kisat käydään portugalin kielellä, että ekoiskisossa, kun mä olin täällä Brasilissa kisassa, niin en mä ymmärtänyt, siis mä backerillä just ennen lavalle nousuun, mun numero oli 20. Siis mä vaan kysyin, että siinä niin kuin rappusilla just ennen lavalle nousuun, että hei, mikä tää numero on portugalin kielellä? Sen tää? Ei, mikä tää numero on? Mikä tää numero, mitä tää sanotaan? Et kun mä tiedän, että kun ne kutsuu numerolla lavalla, niin mä tiedän, että kun puhuu mulle, tiedätkö? Sitten vaan sanoo, että Vinci. Semmoisen Vinci, sinne vaan repäsin, että et sä puhu portugalia, mä sanoin, No vaan, ymmärrät sä mitään poserauksia, niin kuin portugalia, mä sanoin, Mä vaan katon, mitä te teette, ja mä ollaan perässä. Sitten siinä näkyykin siinä kisavideolla, vaan kun mä oon tälleen vaan, mä vaan katon, toi poseraus, ja sitten mä tuon vähän jäljessä. Niin. Nythän se tilanne toki eri, kun mä ymmärrän kieltä ja näin, mutta Kyllä. Onko sulla itsellä ollut nuo kielet ollut aina semmoiset, että sä oot oppinut nopea? No joo, aika lailla. Et englanti nyt on aika hyvä mulle, mä asun vuoden Amerikassa, niin sieltä sitä tarttuu tosi paljon. Videopelejä pelannut aina ja puhunut viitosluokasta asti jossain Teamspeakissa brittien kanssa. Niin kun, et mä oon niin kun puhunut koko ikäni sillain, niin kun, englantia kyllä, että se ei ole ollut sillä, että mä opiskelen englantia enää sitä vaan telkkarissa ja tälleen, vaan mä oon oikeasti kanssa puhunut ja käyttänyt sitä niin kun jatkuvasti. Eikö se ole totta, niin kun, että se tulee siinä periaatteessa se oppiminen, kun sä puhut niin kuin joo, käytännössä. Ja kaikista parhaita sä just opit, että sä joudut tilanteeseen, jos sä joudut niin kuin käyttäjä miettii, mitä sä haluat sanoa, eikä vaan jossain, niin kuin, että kyllä mäkin tein tehtäviä täällä, mulla on opettaja, jonka kanssa me käydään videotunteja ja sitten sanotaan kotitehtäviä, niistä oppii paljon ja oppii sanoja, kun katsoo telkkaria portugalilaiselle tekstityksille ja näin. Mutta kaikista parhaiten, kun sä oot siinä tilanteessa, sä joudut puhumaan ja kommunikoimaan, niin sehän on kaikesta. Että jos sä asut jossain maassa, niin se on kaikista paras ja nopein tapa oppia sitä kieltä. Et silloin se niinku on kymmenkertainen se vauhti mun mielestä. Tai sillä ei, tiedätkö, että mä tiedän monta ihmistä, jotka on niinku esimerkiksi kirjoittanut lukiossa englannista, mut ne ei osaisi tilata edes jätskipalloa, josta jäätelökioskelta englanniksi, niin kuin, että ne ei ole ikinä puhunut, että se on ihan semmoista, niin kuin, että ei se pelkästään kirjaa ja tehtäviä lukemalla tule, joka on tärkeää, että sä opit kieliopin, mutta se käytäntö on mun mielestä se tärkein. Sitten mä oon huomannut sen, että kun oppii yhden kielen, niin kuin esimerkiksi englannin, niin tosi paljon portugalilla on samantyylisiä sanoja, ja siis mä
kuulen se sana, niin mä tajunaan englanniksi toi toinen, niin tuo tarkoittaa tuota, että siinä on tosi iso apu kanssa, että se englanti, kun tietää englanniksi sanavaraston, niin se heijastuu tavalla tai toisen sen Portugalin kanssa. Ja sitten sama taas, kun tietää Portugalin, niin ymmärtää Espanjaa aika hyvin. No sitä mä olin just sanomassa, että eikö ne ole aika semmoisia samankuuloisia, koska itse tykkään espanjan kielestä ihan sikana. Ja se jotenkin on mulla semmoinen, että kun mä sitä opiskelen, nytkin kun luin hiljattain, niin tuntuu, että se saman tien niin jotenkin starttu. Mä en tiedä, mikä siinä on, että en tiedä sitten, että onko jotain sukujuuria sieltä Espanja, tai tällainen. Espanja on varmaan helpoin kieli, he yksinkertaisesti. Joo, niin perus on. Espanja. Sitten jos menet jokin Meksikoon ja kuuntelet tällaista pölötystä, niin se on vähän eri asia. Että espanjatkin on monenlaisia, mutta esimerkiksi jos osaat Portugalin, niin saa aika hyvin ymmärtää Espanjaa. Jos osaat Espanjaa, niin sä et ymmärrä Portugalia välttämättä. Se Portugali on taas semmoista, niin kuin, jos sä mietit vaikka, että on Ruotsi ja Norja, niin Ruotsihan on paljon selkeämpää Norja ja Tanskaa semmoista hölötystä, niin Portugali on vähän niin kuin Norja ja Tanska, ja Ruotsi on taas vähän niin kuin Espanja, että se on vähän semmoinen niin kuin, vähän haastavampi. Ja sit, toki on eroja myöskin, että puhutko sä Portugalin Portugali vai Brasilian Portugali. Portugalin Portugali on paljon selkeämpää kuin Brasilian Portugali. Niin, okei. Okay. Ai vitsi. No. Mutta mulla itsellä, mä oon huomannut tuossa enkussakin, niin kuin mulla on sanonut, kun mä oon jutellut ihan brittienkin kanssa joskus, niin ne on sanonut mulle vaan suoraan, että sä osaat puhua, sä lausut niin kuin oikeasti moniakin sanoja niin kuin tosi niin kuin, silleen selkeämmin, miten niin kuin normaalisti joku suomalainen lausuu, et puhut vaan ja niin kuin, etkä pelkää niitä niin kuin sanomisia, että niin kuin yrität vaan puhua. Mutta kun täälläkin on ollut niin helppo suomen päästä, koska täällä on tosi paljon nykyään semmosia, jotka niin kuin ymmärtää suomen kieltä, mutta ne puhuu englantia. Niin niitten kanssa on ollut, niin kuin ovellakin oli helppo kommunikoida, niin kuin tuli pari sellaista niin kuin asiakasta, jotka ymmärsi suomea, mutta ne puhuu englantia. Ja ne osasi jonkun verran suomea. Ja sitten yhden kerran mä sanoin vahingossa jotain suomeksi. Sitten se oli vaan, että ei mitään, että mä ymmärrän. Niin kuin ymmärrän. Sitten mä olin silleen, että miksi sä et puhu suomea, kun sä osaat itsekin puhua. Niin kuin. Ja mä yritin boostaa silleen, että mä sanoin, mä voin puhua sulle englantia, puhu sä mulle suomea. Mä korjaan sua, korjaa sä mua. Niin kuin. Et niin kuin, mulla on ollut itsellään se aina, että mä oon tykännyt opettaa niin kuin, muille niin kuin suomen kieltä. Että se on jotenkin, niin kuin tosi moni sanoo, että mulla on suomen kieli tosi huono. Mä sanoin, että ei, sä puhut tosi hyvin suomea. Että, niin kuin, että jos sulla on joku lause, niin mä korjaan sen. Niin kuin. Joo. Täällä Brasiliassa on kans sillä, että kun suomalaisten häpeä puhuu englantia, mä en ymmärrä sitä, että niin kuin, vain ja ainoastaan suomalainen haukkuule toisen englanniksi. Sä puhut rölli englantia. Se on ainoastaan on, ja vain ainoastaan suomalaiset sanoo tämmöisiä juttuja, ja siitä on syntynyt, että suomalaiset uskalla puhua, joka on idioottimaista. Tosi kuin esimerkiksi täällä, jos jengi vähänkin puhuu englantia, edes vähäsen, mikä on aika harvinaista täällä, niin ne haluaa tulla. Ja ne oikein niin kuin on monta tilannetta, että me ollaan oltu jossain kaupan kanssa tai esimerkiksi vaikka apteekissa kävisi vähän aikaa sitten sillä lailla. Mä olin apteekissa, mä puhuin portugalia ja mä yritin selittää jotain, ja se ihminen ei oikein ymmärtänyt. Jos mä sanon jonkun asian englanniksi, ja sitten siinä jonossa pari metrin päässä oli kaksi ihmistä, jotka puhui englantia. Ne väkisin halusi tulla siihen keskusteluun mukaan niin kuin auttamaan, mutta ne halusi vaan tulla siihen sen takia, että ne saisi puhua sitä englannin kieltä. Et se oli niin kuin, että jos täällä on, että jos sä pääset puhumaan englantia, niin ne onhan tosi innoissaan, että jes, mä saan käyttää tätä ja hirveästi haluaa hölyttää ja kysellä siinä vaiheessa. Että se on harvinaista toki täällä, että pääsee. Toi on kyllä hienoa silleen siellä, kun miettii, otetaan esimerkiksi kuin Ranska tai Italia, niin ne ei voi niin kuin sietää. Nykyäänhän se on yleistynyt se englanti siellä enemmän, että ne on alkanut ottaa huomioon, että kaikki eivät puhu välttämättä italiaa. Ennen oli se olettamus, että ei ihmisiä tyyliä palveluitu kunnolla, jos ne sanoisi vähän puhuu italiaa tai joku ranska. Mm-hmm. Niin ne on semmoisia niin kuin mait ollut, että ne on niin kuin niin, se niiden maa, että se on niin kuin se must juttu. Että jo, hei, jos sä tuut tänne lomaan, eli kyllä luulet, että sä osaat puhua meidän kieltä. Niin kuin. Joo, ja täällä itse asiassa hirveästi kyllä tulee kans sit kunnioitus, että kun puhuu portugalia, ne on silleen, että vau, wow, tää äijä on opiskellut, niin kuin, että ne arvostaa sitä tosi paljon. Että niin kuin, katu valtoin, että muuttanut tänne ja se oikeasti puhuu tätä meidän kieltä. Että. Toki mun portugalin kieli on semmonen, että
sinun täytyy puhua minulle todella selkeästi, jotta minä ymmärrän. Tiedätkö, niin, jos ei niin. Puhuta leva portugali höllyttää tällaista, niin kyllä se menee mulla aika pahasti ohi. Ja sitten aina kun mä kuulen lauseen, niin mä joudun hetken aikaa miettimään, mitä se tarkoittaa. Ja sitten mulla menee hetken aikaa ne miettimään, kun mä sanoin jotain, että se ei ole semmoista nopeata non-stop höllytystä, vaan semmoista niin kuin mutta kyllä se, nyt se menee tosi hyvin. Niin kuin, mulla on brasilialaisia kaveria, jotka puhuu sanaa englantia, me hengataan ja käydään treenaalle yhdessä ja tälleen puhutaan pelkkää portugalia. Kyllä se toimii. Ei siinä ole niin kuin, just. Ei niin, ehkä mitään niin. Supersyvällisyyksiä pääse keskustelemaan näin, mutta sitä varten mulla on sitten Mellu ja Tuomo. Mutta siis niin kuin pikkuhiljaa, mutta siis sehän on, niin kuin, sehän on sama täälläkin. Kun mietitään, että saatat treeniporukkaa, niin saatat, mä oon tullut aina ihan hemmetin hyvin toimeen. Mulla on paljon niin kuin venäläisiä kavereita ollut aina. Et en mä tiedä, onko se sitten se, että kun itselläkin on vähän sukujuuri, niin kuin periaatteessa sieltä, että onko se sitten siinä. Mutta tota, niin, mulla on monesti ollut. Mulla oli yksi valmennettava, joka ei puhunut suomea lainkaan. Se vähän ymmärsi muutamia sanoja. Puhu pelkkää venäjää. Sitten mä sanoin mun kaverille, miten mä valmennan tota? Se ei osaa englantia. Se osaa venäjää, se osaa suomea. Sitten se kommunikoi käsillä vaan, kyllä se ymmärtää. Sitten mä selitin sille aina. Sitten se kysyi sille, se ymmärsi niin kuin lukuun jonkun verran. Se oli, 10 kertaa. Mä olin, 10 kertaa. Näytin niin kuin. Kyllä siis, sitten se oppi mun kanssa. Se oli ihan käsittämätöntä. Mä valmensin sitä joku 3 kuukautta varmaan. Se oppi mun kanssa treenatessa sitä suomen kieltä. Siis se, että me nähtiin vaan muutamia kertoja, niin se tuntui, että se oppi joka kerta siinä jollain tasolla sitä. Ja sitten se loppujen lopuksi alkoi välillä niin kuin suomeksi sanoa mulle jotain. Sitten minä puhun vähän huonosti suomessa. Sä puhut hyvin suomea. Mitä hittoa? Puhu vaan. Puhu. Yritä vaan. Joo. Mulla oli Iranista joskus sellainen kaveri, joka halusi vain niin PT-tunteja, että mä niin vein sen salille ja tein sille ohjelma ja sitten siellä oli niin tulkki, jolloin mä puhuin ja sitten käänsi kaiken. Se oli vähän mielenkiintoinen sessio, mutta 3 kertaa mä käänsin sen kanssa. No mut hei, mieti, mulla oli aika pattitilanne silleen, että mä olin varastossa silloin duunissa, että mä olin vähän niin kuin itteni esimies siinä paikassa silloin. Ja sitten mä kysyin mun esimieheltä, että voinko mä ottaa työharjoitteluun mun siskon miehen sinne. Ja tota niin, mun siskon mies hän ei puhunut juuri ollenkaan englantia, suomea ei lainkaan, ja oli tunisialainen, eli puhui vaan tunisian kieltä. Sitten mä olin silleen niin, mä yritin sen kanssa tehdä duunia niin kuin silleen, että eikö se puhuu hebreaa siellä? Vai mitä ne puhuu? Arabia, niin, se on sitä arabiaa, sitä, se on semmoinen oma murre tunisialaisen. Ne puhuu ranskaa kanssa tunisissa. Mä en muista puhuuko ranskaa, mutta sit se osas muistaakseni, mä en muista osaksi saksaa jonkun verran, kun senhän tota niin velihan asuu Saksassa ja sitten tota niin mä muistan venäjää se vissiin jonkun verran kanssa, kun se oli joskus ollut hotellissa töissä, niin se sanoi, että siellä niin kun joutuu oppimaan monia kieliä. Niin sit mä olin silleen, miten mä kommunikoin tälle? Että pitäis käydä kerää toi yks tuote, että haluutsä käydä kokeilemaan? Sit mä olin silleen, että yritin englanniksi selittää, sit se ei ymmärtänyt, sit mä yritin suomeksi jotenkin kommunikoida. Sit ei, sit mä, nyt mä olin translate, mä mietin, mun pakko saada täältä jotenkin, mä etin arabian kieleen ja sit mä näytin, sit se jotenkin ymmärsi, ja sit sen jälkeen niinku, itse se oli niinku, mutta nykyään osaa puhua niinku ihan sika hyvin suomea ja asunut täällä jo monta vuotta, niin osaa puhua ihan sujuvaa suomen kieltä ja englantia. Mulla oli tunisialainen parturi siis Porvoossa, niin mä olin sen vakkari äsken, kun kävin joka viikko vähintään kerran siellä, niin se toi mulle, se oli kerran teki niin äkkilähän silleen Tunisiaa ja sitten tuli niin pari päivää päästä backiin ja suoraan lentokentältä tuli hoitaa meikäläisen hiuksetkin siitä, niin se toi mulle kamelin lihaa sieltä. Niin mun okay. Mä sanoin, mitä vittu, joo, kameli. Mä sanoin, tää vittu, se oli hyvä. Tosi hyvä. Okay. Niin, tosi hyvä oli. Että, ei jumma. Se oli magea juttu. Sitten toi mä haluaisin karhuu. Karhuu. Meillä niin. On itse karhu, tai meillä on kuivalihakarhu tää. Mä haluaisin karhuu maistaa. Mä en oo sitä maistanut ikinä. Joo.
mä oon tosi moni erilaisia eläimiä kyllä maistanut, niin kuin tommosia vähän eksoottisempia, että kengurut ja kamelit ja karhut ja omaiskus käärmettäkin. Mut siksi sä ootkin varmaan niinku semmonen, tiedätkö, niin henkisesti, tiedätkö, päässyt siihen syvälle siihen sun henkiseen, tiedätkö, moodiin ja löytänyt sen niinku sisäisen itses myös, koska sä oot päässyt niin, tiedätkö, tommosia kaikkea. Musta tuntuu, että nekin kumminkin tietty eläinkin, mitä sä syötti, totta kai se lähentää vielä entisestään, tiedätkö, silleen. Mahdollisesti. Tuossa tuli mieleen, mulla oli se viime podcasti peruutettiin, että mä otin tuota sen vapaa päivän. Mulla on tämmösiä psykedelipäiviä, kun mä otan mun psykedelirepun ja mä menen mun riippukeinuun koko päiväksi. Popsin siinä ja sätki sä riippukeinussa. Mä en noussut koko päivänä kertaakaan ylös siitä. Mä en noussut edes kuselle. Mä olin 9 tuntia siinä. Siis 9 tuntia. Mulla ei ollut kusia, että mä hikoilin vittu kaikki nesteet pihalle vaan siinä saatanen sätki. Mutta en mä juonut syöni. Mä otin semmoisen kananmunashetin ja protskujuoman ja se oli mun aamupala. Ja mä illalla söin paljon. Mä niinku paastusin siinä. Ja siinä mä otin ajahuoskaa ja psilosybiinia ja aikamoisen määrä LSDtä, kannabista, hassista, THC-öljyä, kaikki mitä löytyy. Tuliko sulle LSDstä se että sä kuulit, niin kuin, kun sä näit äänen? Jota, se oli vitsi vähän niin kuin mitä mä laitoin siinä. Mut se siis, kyllä siinä oli kaikki. Tosi jännä juttu muuten tuosta. Mä huomasin LSDssä, kun mä oon nyt tehnyt siis LSDllä kokeita niin kuin itseäni, isoja annoksia ja kaikkea. Tosi mielenkiintoinen, kun mä olin niin kuin ihan niin vibroisti äänessä. Mikään ei ollut mitään normaalia, tiedätkö? Mä olin ihan niin kuin oloissa. Se mulla oli röökiä. Ja mä sanoin, okei, mä otan röökin tähän. Aina kun mä vedin röökiä, niin ne värit muuttu liilaksi. Maailma muuttui hetkeksi liilaksi ja sitten tuli sinisen kautta takaisin. Ja sitten kun mä vedin, niin kaikki taas meni liilaksi. Ja tälleen mä sanoin, että vitsi, se rööki vaikutti siihen tosi vahvasti, mitä mä näin. Että se niinku vaihtoi sitä värimaailmaa. Mä olin tosi ootamassa, wow, niin kuin, että se oli kyllä makea se setti. Mutta mulla oli siis ihan uskomattoman paljon energiaa seuraavan päivän. Vaikka mä olin koko päivän syömättä, okei, mä tein kardion aamulla ja mä olin niin kuin makasin, mutta eihän mä muutenkaan hirveästi kuluta, kun mä vain istun. Keho meni niin kuin irtaantui kehosta, lihakset meni ihan löysäksi, oli vaan semmoisessa, tiedät sä, psykedelitilassa, niin keho jotenkin resettasi aika kivasti, tuli hyvä fiilis, pieni semmoinen detoksi siinä samalla ja tosi paljon palautti. Niin kun, et se varmaan se, mikä siinä palautti, oli se, että mä päästin kaikesta stressistä pihalle, niin fyysisestä kuin psyykkisestä stressistä, tiedät sä, että lihakset rentoutui ja mieli katosi johonkin ihan muualle, ei miettinyt yhtään työjuttuja. Mä laitun valmennettavillekin vaan viestiä, että mä en ole nyt tänään niin kun puhelimen äärellä näin. Niin semmoinen niin kun stressin lievityspäivä oli tavallaan. Ja mä oon tehnyt nyt välillä nytten. Ja ne on tehnyt tosi hyvää sillä, että ei mitään sen suurempaa intentioa siinä psykedeelin ottamisessa tai niin kuin plääniä, vaan menen vaan sinne ja oon. Se pointti on se, että mä en nouse tästä mihinkään. Mä vaan nyt vaan lillu ja kuuntelen Bob Marley pyörin repeatillä siinä. Vaan niin kuin, että en mä tiedä, tehnyt tosi hyvää. Mä oon noista psykedeelistä aika paljon tuonne Patreonin puolelle puhunut ja tehnyt videoita kanssa, että sieltä voi käydä niin katsomassa sitten, jos kiinnostaa patreon.com/testotimo. Mutta joo. Onks toi niinku, onks LSD:ssä se, mitä mä oon kattonut joskus sellaista dokkaria, niin siinä puhuttiin, niin onks siinä oikeasti se, että sul on niinku seuraavana aamuna, niin sus tuntuu, että sä herää niinku ihan uutena ihmisenä niinku käytännössä ja sit kaikki värit ja kaikki niinku näkyy paljon selkeämpänä. Onko sulla jotkut silmälasit käytännössä päässä, niinku, että sä näet paljon niinku selkeämmin kaiken, niinku normaalia selkeämmin? Se voi olla ehkä jotain semmoista, että jos joku ihminen on ottanut sen ja se on päässyt siinä LSD-kokemuksessa päästänyt jotain
pahoja fiiliksiä pihalle, että se on vähän niin kuin puhdistunut stressiä, masennusta tai jotain tämän tyylistä pihalle, että ei mulla nyt ole silleen, että mä huomaan seuraavan päivän, että jotain on ottanut muuta kuin, että mulla on hirveästi energiaa, kun mä olin niin kuin levännyt ja palautunut siinä olemalla vaan niin kuin, olemalla huolehtimatta, kun niin kuin mä oon puhunut sulle, että mähän teen töitä niin kuin 12 tuntia päivässä, niin kuin, että mä oon ihan niin kuin, että joka päivä, niin kuin, että sit kun mä oon, en teekään töitä, vaan sille fuck it, niin tota, se teki tosi hyvää niin, kuin, niin mielelle kuin keholle. Mutta tota, en mä huomaa silleen itse silleen seuraavan päivänä mitään, niin se Mellukin itse asiassa kysyi, että kun sanotaan näin, että mä otin kyllä sen verran noita psykedeeleitä 99.99% ihmisistä, että olisi varmaan niinku, you know. Mä sanoin, että se määrä oli semmoinen, että mä en edes saa, jos sanoa tähän, niin kun Mellu kysyi, että paljon sä oot ottanut, mä sanoin, että mä en näytä vaan ton vastaan, että sä et edes uskois. Sä et uskois niinku, et sitä määrää, mutta siis niinku, sit meillä on kysy, että no tuliko sulla niin egon nollausta, tiedätkö, kun sehän psykedeleissä tapahtuu, kun sä saat sen läpi menon, niin sulla tulee niin sanottu egon nollausta ja semmonen, että se niinku, you know, psykedeelit vetää sua turpaa ja ottaa sut haltuun, niin se on vähän niinku semmonen, että sä et voi sille mitään näin, niin ei mitään sellaista, ei ollut mitään semmoista, että oonhan mä kokenut sitä egon nollaamista ajahuoskissa, psilosybinässä ja muissa, mutta ei nyt, mä olin niin sujut, mä oon niin paljon tehnyt tälle, että se niinku, ei tullut mitään sellaista, että se oli vaan niinku, nyt vaan rentoudutaan, irtaudutaan ja katellaan ja ihmetellään ja ollaan ja nautitaan ja teki tosi hyvää, tosi tosi hyvää, että tarvitsin niin. Oikein sitä. Nyt taas jakaa veivaa taas hirveän uudelleen energialta näitä hommia. Ihan varmasti, ei epäile yhtään. Joo. Mitä sä poltat? No, tätä meikäläisen, mitä mä saan pussit.comilta. Mikä maku se on? Space cake. Space cake, no niin. Joo. Tuntuuko se? Tuleeko se mitään viboja? Siis toi niinku rentouttaa, rauhoittaa. Joo. Et ei oikeastaan, toi on jeesannut kyllä aika paljon mun niinku noihin helvetillisiin lihassärköihin, kun mulla on tullut. Okay. Niin silloin mä oon yleensä tota ihmeskellyt, jos mulla on oikeesti ollut ihan, kun mä en enää saa kipulääkkeistä jotenkin, mä en saa semmoista niinku sitä kipua käytännössä pois, et en mä tiedä, onks mä niinku tullut immuuniksi niille, koska mä vedin kipulääkkeet ihan mielettömiin määriin, siis ei niinku mitään tolkkuu niinku siinä, ja mä vedin niinku noita panakodeja ja sit tuli vedettyä tramalia, tuli pitkävaikutteista, nopeavaikutteista ja mitäköhän niitä on muitakin ollut. Tramalihan on yksi tappavimpia kipulääkkeitä itse asiassa, että tosi paljon on kuollut niihin yliannostanut tai jotain, mutta... Joo, sehän on vanha, se on muun on myös se on vanha masennuslääke. Mä muistan, kun mä vedin yhdessä, tässä vuosia takaperin, mä muistan, kun vedin tramalia, se oli sitä pitkävaikutteista ja sitten mä olin silleen niin, että mä olin kärsinyt masennuksesta aikaisemmin ja tälleen näin, ja mulla oli mitään masennuslääkkeitä sun käytössä, ja mä olin silleen, että mitä vittu kun on näin ihana olo, vittu, kaikki on ihanaa, kaikki niin kuin elämä on ihanaa, ja kaikki ihmiset on ihania, mä soitin mun äitille niin kuin puheluun, ja mä olin silleen, ihan törkeä hyvällä tuulella, ja sitten mä olin, että mikä mun äiti vaivaa, että mä en tajua, että mikä tää fiilis, mä olin äitille sen, se johtuukin tästä tramalista, minkä mä oon ottanut, kun tramalihan on vanha masennuslääke. Joo, ne on vahvoja. Kipulääkkeet on tosi paha. Ne kyllä, on. Että Amerikassahan on niinku oikein suurena ongelmana ollut noi kipulääkkeet, että se on aika paha siellä päin maailmaa. On, ja se oksikontti ja sit mikä tää on, tää Vajakodin, niin ne on aika semmosia yleisiä, mihin niinku jengi jää tosi pahasti koukkuun. Joo. Itse aina koittanut vältellä kaikki vahvoja kipulääkkeitä. Ihan vaan sen takia, että no, koittanut sietää kipua mieluummin, että sit vaikka polttanut pössyt siihen mieluummin johonkin kipuun tai särkyyn. Että mä en ole ottanut niitä oikein ikinä. Että ne kuuluu vaan niin paljon pahaa, että tosi monella kehonrakentajalla esimerkiksi käynyt sillä, että niillä on loukkaantuminen. Sitten on saanut sen loukkaantumiseen tai johonkin leikkauksen jälkeen se tilaa jotain kipulääkettä ja sitten 1-2 onkin koukussa siihen. Kehorakenteella muutenkin on vähän semmoinen, että kun kilpakehorakentaja nyt siellä on arsenaali erilaisia lääkkeitä, mitä se ottaa, niin sitten siihen yksi pilleri lisää, niin ei paljon paina, tiedätkö, kun se on muutenkin semmoista touhua.
Se on mun mielestä niin kuin tosi hyvä oikeasti. Et en tiedä, onko missään katsottavissa enää, mutta totani, varmasti pystyy lataa tuolta netin puolelta. Niin mun mielestä tosi hyvät opettavaiset dokumentit tuosta kaikista kipulääkkeistä, opiaateista, mistä tahansa noista, niin oli kyllä dokumentit mun mielestä Bigger, Stronger and Faster, ykkönen ja kakkonen. Että ne oli, niin kuin, ne oli oikeasti semmoisia, että ne herätti kyllä niin kuin, ja pisti kyllä miettiä, että onko nämä kipulääkkeet oikeasti niin kuin sen arvosta. Joo, ne vetää kyllä ihmis aika zombiksi, että ei hyvä. Joo. Kai siinä on kaikki huolet katoa. Ja siis, no, Suomessa on vissiin aika pahasti, noi rauhoittavat on vissiin aika paha. Tiedä monta ihmistä, on, ja on sitten, ongelmia. Ja sit mitä nämä on nämä, mitä nämä vetää nämä narkkarit? Mikä se on se? Pentsot. Eikö ne ole rauhoittavia just? Niin eikö ne ole niitä just, niin, siis niitä niinku tuntuu, että niitä niinku jatkuvasti niinku oikeasti jengi vetelee ja kyselee ja niinku, ei niinku oikeasti, niinku, en niinku ymmärrä. Joo, mä tiedän muutama kaveri sit. Niiden kanssa oli yksi frendi aikoinaan ja se oli vitun rasittavaa, kun se oli aina tää vittu sama kuvio. Että se tulee kyllä, ja jos soitellaan, että no hei, mitä kuuluu, mitä on mennyt. Ei mitään, kaikki hyvin, treenit kulkee ja näin, tiedät, selittää tällaista. Okei, hei, pitäisikö reenaa? No mä silleen, no ei, tuu tänne käymään joku päivä reenaillaan ja katsellaan leffaa ja chillaillaan. Sitten treenataan kaikki hyvin. Sitten se, niinku, se veti niitä aina silleen salaa. Jos se siis edes kerran huomaa, se vaan niinku tekee tälleen ja sitten se on ottanut taas pari, sitten taas tälleen jossain vaiheessa. Niinku, se jostain taskusta aina otti niitä pillereitä, laittu suuhun ja sitten aina loppuillasta oli, vittu, sori, ja mä menin myöhän liikaan. Siinä on mitä vittu? Äni mä koit, vittu. Mitä? Niin, hei, tiedät, veti ändit, vittu. Niin, mutta siis se oli aina tuota samaa, tiedät. Se oli ihan siis, sit se äijäkin, niin kuin, se kuoli pari kertaa, tiedät sä, ja tai ainakin kerran kuoli, ja sit se herätettiin henki, jolla vittu adrenaliinipiikille sähköimpulssilla, ja ei se siltikään niinku vittu. Samahan toi alkoholi on oikeesti niinku siis se, että niinku ne ihmiset, joilla ei oikeesti ole sitä viinapäätä, niin vittu, sä kutsut ne niinku, sanotaan, että sä kutsut jonkun, mulle ei onneksi luojan kiitos enää sellaisia frendejä, joskus vuosi takaperin on ollut semmoista vitu ärstöä, ja sä kutsut ne niinku paikalle, se on silleen, se on alkuillasta, se on ihan ok, sit loppuillasta, se on vittu, se on oikeasti semmoinen niinku vitun kehari niinku kirjaimellisesti niinku siis niinku ei jumalauta, niin en niinku ymmärrä, että miten voi saada itsensä niinku siihen jamaan. Ja sit se, että niinku kun se juominen on sellaista, että sulle tuodaan se lasi siihen pöydälle, sit se me tekee itselle, se tarjoat niinku trinkkejä vaikka. Ne tekee itsellesi, te kaksi käy tekee sille trinkin, tuot sen sille pöydässä, me tekee itselle trinkin, sä katot siihen, mitä vittu, juo sen tyhjäksi sen lasi. Ja sä tajut se, kuinka vahva toi trinkki oli. Ei mä haittaa mihin. En niinku. Ja sit kun aletaan näkee niitä kännissä niitä vitu pikkuukkoja ja ruvetaan höpöttelemään ihan omia vittu, niin vittu, siinä kohti muutin. Niinku raja vastaan jo, niinku, että ei jumalauta, ei tällaista. Joo, alkoholi on kyllä aika, mä en juo yhtään alkoholia, en tipan tippaa enää, että niinku, ei. No mulla on itsellään viime aikana tullut oltua kyllä jonkun verran viihteliä, ja nyt mä päätin sen, että nyt niinku, ei vittu. Ja mulla on nyt sekin, että kun ei niinku kirjaimellisesti nouse toi alkoholi päälle. Tai sitten on se, että niinku sä et huomaa itse sitä, sä et tunne sitä niinku alkoholin vaikutusta ollenkaan. Muut huomaa sen kyllä sussa, mutta sit sä oot itse silleen, niin ei mulla tunnu missään, muut kattoo sua silleen. Jos joku kuvaisi sua kameralla, niin kameralla näkyy silleen. Sulla on, niinku, tiedät tänne Wolf of Wall Street, Leonardo DiCaprio, kun siltä kysyttiin, kun sä ajoi sen Lambon. Oot sä nähnyt sen leffon? Joo. Kun sä ajoi sen Lambon, kun sä sanoit, että en mä ollut sekasi yhtä. Niin sulla on se sama efekti. Saat itse niinku sulla on, mieli on sille ihan täys niinku fokus kaikki niinku, että sille, et ei tunnu mistä muut kuin kuvaa sua puhelimessa se. Ei vaan yhtään käynyt, sulla on kaikki ihan ok. Niin. Ei mulla oli niinku oikeesti mulle viime
ei viime vaan edellisreissulta, niin mulle noi oli ravintolassa, missä oli joskus ovella, niin sit siellä on noita jotain tuttuja, niin sano vaan, että vittu sä olit tuo mun oikeesti, sä olit ihan vitu niinku skutseis. Sit mä olin silleen, siis joo, mä en muista niinku oikeesti pitkästä aikaa, mä en muista kunnolla niinku eiliseltä illalta mitään. Joo, vittu, sä olet oikeesti ihan vittu rasittavalla päällä. Mä olet, okei, siis mä en oo yleensä sellainen, mä en oo yleensä ollenkaan, kaikki haluu munkaan niinku hengaa ja olla ja tälleen, mutta mä olin kuulemma ollut tosi niinku ärsyttävä tai tälleen näin. Sitten mä kysyin muuta ja mä kysyin baarin, että oliks mä viimeksi aika niinku kännissä, ja sitten sanoin, että vittu sä olit kännissä ja sä vaan joit niinku sitä juotavaa. Sitten mä olin silleen, ei jumalauta. Mut tulee heti paska fiilis, että no, nyt menee treenit vituiksi, nyt menee ruokavalio vituiksi, nyt menee yöunet vituiksi, unirytmi vituiksi. Rahaa menee. En mä halua mennä taaksepäin niin kuin sillä elämässä. Mulla tulee heti sellainen fiilis, että vittu tää on paskaa. Ja se muutenkin kaikista tulee vaan vittu mulla äänet rahaa, rahaa. No mulla on toi rahaa ehkä se, että mulla ei ole niin kuin oikeastaan mikään muu. Mulla ei enää silleen niin, että ennen oli silleen, että kävi niin kuin mielen päällä jonkun verran. Että sit se oikeasti vittu kesti tasaantua oikeasti se mieli varmaan joku viikon. Mut nykyään ei ole sitä. Enemmänkin se niin kuin vituttaa se, että niin kuin on saastuttanut sitä kehoa niin kuin jollain tollasella. Niin kuin se on se niin kuin seuraavana päivänä, kun herään sillä, että niin vittu, kun taas tuli niin kuin juhlittua tai tälleen näin. Mut niin kuin, ei, kyllä mulla nyt, niin kuin, että nyt on se, että haluaisi niin kuin oikeasti, mulla on hirveä toi kilpakipinä ja mitä viimeksi juteltiin sunkaan ja tälleen, niin haluaisi nyt oikeastaan kuntoon niin vetää ihan kunnolla. Ja nyt mitä juteltiin, eilen viestiteltiin tuossa noin, niin kyllä mä nyt yritän tuolla karnilla, että ainut mun pahe on tuossa mun karnivoressa, niin on, mä jätin nyt kananmunatkin vähäksi aikaa pois, kun mulla alkoi tökkiä nekin ihan saatanasti. Niin nyt vedän vaan pelkkää punaista lihaa, ja mun ainut pahe siinä lihassa on, että mä saatan ehkä vähän laittaa salsakastiketta siihen päälle, mutta se on niin mun ainut pahe. Ei se tee että mitään. Niin kuin, no, sillä se menee helpommin vaihtaa vähän kastikkeet sinne sekaan. Niin kyllä. Vähän salsaa, ja sitten se muutenkin, kyllä, kun sitä lihaa pitäisi syödä niin paljon, niin on se vähän parempi, että se on tavallaan niin kuin kosteeta se ruoka. Tiedät, että sitä kyllä helpompi lappaa, kun se olisi kuivaa jauhat vaan, niin leuathan siinä vaan vittu menee kipeäksi silloin. No mä oon jauhelihaa nyt, kun mä oon syönyt, niin mä oon ruvennut tekemään itse. Mä teen pihvit pannulle. Et mä en enää, kun aikaisemmin vetin sitä jauhelihaa semmoisella muussattuna, niin voi vittu, että se teki tiukkaa. Mutta nyt kun on pihvimuodossa, niin se menee, tiedätkö, ihan heittämällä joku 400 grammaa, 800 grammaa, ei tunnu missään. Oho. Mut niinku, et. Mä vedän nytte, no eilen mä söin 10 kananmunaa ja 1,6 kiloa lihaa. Ja mulle ei oikeasti niinku, mä mietin sitä, että musta tuntui, että se 1,400 grammaa jauhelihaa siitä niin oli ihan turhaa syömistä, koska mulle ei edes ole tullut nälkä. Vaan se oli enemmänkin se, että ei mun tarvii tänne, kyllä mä tarviin. Et kun tuossa karnivorellahan on se, että sä syöt vaan oikeasti, kun sulla on nälkä. Ja sit sä syöt oikeasti itsesi niin yltäkylläsi. Siis mulla on niinku, mulla riittää nyt niin kuin on riittänyt 400 grammaa. Ennen mä jouduin syömään oikeasti joku 800 grammaa. Nyt mulle riittää, kun mä syön kerta-annoksena 400, mä pärjään ihan sikapitkään. Mä oon tänään syönyt, no tänään mä söin semmoisen vähän lihaisen. Mä olin silleen, että vähän haluu herkutella, niin vedin noit nakkeja 90%, vaikka nyt on mitään helvetin hyvää lihaa okkaa. Mut mä katsoin, että siinä ei ole hiilareita ja tälleen näin. Niin vedin yhden paketillisen sellaisen ja sit mä oon syönyt 800 grammaa niin kuin jauhelihaa. Joo. Ja mulla ei edes oikeastaan ollut missään kohti mikään hirveen nälkäkään. Mulla on tuossa nälästä, niin mä en ole oikeastaan kärsinyt tai tuntanut nälkää koko dietillä. Et ei, niin kuin, mä lopetin silloin alkuvuonna, mä lopetin sokerin kokonaan. Mä otan hedelmiä kyllä, fruktoosia, niin kuin herkut, tommoset sokerit, paskapullat, kokonaan pois. Niin melkein sillä pelkästään, että mä teen pikkusen kardio 20 minuuttia aamulla ja sitten vähän vatsoin sen päälle, niin pelkästään noilla muutoksilla, että sokeri pois, pullaherkut pois, kardio tein, vatsat, ja mä söin mäkkärissä niin kuin about 5 kertaa viikkoa. Niin kuin, että se oli silleen, niin kuin, että mä otin 3 tripla just hampparia söin ne, et en mä ottanut mitään sokerilimua tai mitään ranskalaisia vatsoja, semmosia pihvejä. Niin mä menin sillä
niinku 5 weeks out kuntoon, tiedätkö? Ja niin. en ole kärsinyt nälästä kertaakaan tässä nyt. Niinku, nyt se syöminen jopa niinku vituttaa mua joka kerta, taasko pitää syödä. Nyt mulla alkaa tulla, nyt kun me aletaan puhua ruoasta, nyt mulla alkaa ensimmäistä kertaa tulee nälkä, alkaa tuntua jo silleen, että koht pitää syödä. Mulla on siis kerran, se on toissa iltana tai jotain, tai pari päivää sitten, 3 päivää sitten, niin mä olin illalla silleen, että nyt mä söisin yhden aterian, niin kuin ruoka-aterian, jos mä en olisi niin menossa kisoihin. Että mä olisin, no nyt, mutta sitten piti mennä vaan nukkumaan, että join kivenäisvettä vaan 2-3 desiä, siitä tuli sitten täyttynyt olo jo, ja sitten sen kanssa nukkumaan vaan. Mutta ei mulla niin kuin, en mä tiedä, onko se mentaalinen juttu, että mä vaan niin kuin enää, niin kuin, ja mä jotenkin hoen joka päivä niitä ajatuksia itteeni. Mä sanoin, että mä en ole mikään vitun pullaheri, mä oon vittu leijona, mä saatana saavutan kaiken, mä en ole vittu. Kun mä kelaan tällaista, niin kuin mä sanoin sulle, niin kuin, että mä ajattelen joka päivä, että vittu mä myön ja saatana, mä en oo sellainen, niin kuin, että jos kiva, ei. Mä vaan, mun mentaalinen on semmonen, niin en mä tiedä, onko se sit sitä, että mulle ei tule nälkä, mä en halua, mä en alistu semmoiselle ajatukselle, mun aivot ei hyväksy semmoista ajatusta, että me syömään herkkuja ja pullaa, niin kuin, mulle ei tuu sitä enää, mä oon sellainen, että fuck that shit, mä en halua tonne satan läskipaska, mitä noin muuta, mä oon ihan se, että sulla on vitu hyvä, että sä teet tuota mentaalipuolta, että mä itse meillä on ruvennut aika paljon sitä tekemään nyt viime aikoina itselleen, just silloin yksi päivä, kun sä laitoit mulle viestiä, kun oli paska fiilis tälleen, niin mulla oli eilen varmaan, pitkin aikoihin vittu yksi pahimpia niin kuin oikeasti päiviä, kunnes mä sain sit sen niin kuin paremmaksi, niin mä joudun niin kuin oikeasti puhua itselleni. Siis mä olin kuin vittu oikeasti pääni sisällä oleva terapeutti itselleni silleen, että Tuomo, niin kuin, että rauhoitu, niin kuin, että oikeasti vittu kuuntelen itseäsi, niin että joutuu niin oikeasti puhumaan niin kuin monista asioista niin kuin järkeä. Kun mulla on sitten, kun mä menen oikeasti tosi diippeihin tiloihin, niin mä välillä joskus toivoisin, että voisi jollekin tiedätkö, antaa hetkellisesti jollekin sellaiselle ihmiselle, joka ei ymmärrä meikäläisen aivokapasiteetti, niin antaa oikeasti ne aivot, lainaa sille ja sanoa, kokeile näitä hetki ja kerro, mitkä on fiilikset. Niin mä sanoin, että mun pään sisällä ei oikeasti kovin moni niin kuin jaksaisi sitä niin kuin sisäistä helvettiä käydä läpi, kun mä menen niin diippeihin tiloihin, että mä kelailen jo, että mulla tulee vitun voimakkaat kaikki itsemurhat, että ajatuksia kaikki, niin se on oikeasti se on niin vitun diippiä shittiä, että siinä tulee oikeasti itselleen tulee välillä niin paha olo, että sitä oikeasti alkaa niin kuin itkeä jopa siitä, että miksi mulle tulee tällaisia ajatuksia, koska ei mulla ole asiat niin huonosti. Niin, voisiko siinä olla, jos tulee sitä ADHD-lääkettä, koska sehän tekee vähän tuommoista, että joo, laskuja sun muita, niin se voi vähän luoda sellaista melankoliaa ja semmoista, just, että niin kuin sä sanoitkin, että eihän sulla ole mitään hätää, niin kuin, että sit se voi olla joku tuommoinen asia kanssa. Että, mutta tästä mä puhuin jo Tuomolle tästä, mutta kuuntelijoille sanon vielä, niin just tuo, niin kuin, että suurin osa, niin kuin mä, kun ihmiset valittaa niin kuin ääneen, niin mä aina sanon, miten sä vittu kehtaat valittaa. Sulla ei vittu ole ihminen ongelmia. Ihminen, että kuuntelet siellä, nyt te kuuntelet. Nyt tulee teille vittu varmaan teidän elämän paras elämän ohje. Ensi kerralla, kun sä valitat jotain asiaa sun elämässä, mieti, onko se oikeasti ongelma, vai onko sulla vaan töitä tehtävänä? Sulla on kädet ja jalat. Sä pystyt niitä liikuttaa. Sun päälle ei tipu pommeja. Kukaan ei täällä yritä sinua tappaa. Suomessa sun ei tarvitse edes tehdä töitä, jotta saat ruokaa. Sun ei tarvitse tehdä mitään. Sun ei tarvitse edes nostaa persettäsi penkiltä selviytyäksesi tässä, saadaksesi ruokaa, ravintoa ja suojaa luonnon armolta. Täällä ei ole ongelmia. Suurimmalla osalla ihmisillä ei ole ongelmia. Ongelma on sellainen, millä sinä et oikeasti voi sun omalla energialla se työläs vaikuttaa. Esimerkiksi, että joku ihminen kuolee. Se on ongelma. Siitä sä et voi muuttaa. Mutta jos sulla tippuu laskuja postista, tai sulla vähän vituttaa joku asia, tai sä oot huonossa kunnossa, tai sulla on huono työpaikka, tai sä oot huonossa parisuhteessa, tai sun menee väliin poikkeen kuin kaverin kanssa. Nämä on asioita, joihin sä pystyt itse vaikuttaa. Se ei ole ongelma. Tuolla on oikeasti ihmisiä,
joiden päälle tippuu pommeja ja ne kuolee. Tuolla on ihmisiä maailmalla, pieniä lapsia, ja mä olen nähnyt niitä, jotka elää luonnon armoissa pahvilaatikoiden alla, ja ne elää niissä tiloissa, mitä luonto siinä päivänä antaa niille. Ne kerjää rahaa tuolla, putsaa vastaan tulevien ihmisten kenkiä, jotta ne saa sen verran rahaa, että ne pääsee McDonald'sin ostamaan ranskalaisia, jotta ne jumalauta kuolee nälkään sinä päivänä. Ne on pieniä lapsia. Tuolla on lapsia, jotka joutuu 12 tuntia päivässä kerta jätteiden seasta roskia ja aarteita, jotta ne saa rahaa, ne pääsee seuraavaan päivänä 9 päiväksi kouluun. Tuolla on ihmisiä, jotka on 4-raja CP-vammaisia. Mulla on yksi semmoinen ystävä, tämän kaverin nimi on Aito Olavi. Olavi ei pysty liikuttaa sen päästä alaspäin mitään. Olavi ei jumalauta valita. Olavi ei edes ole läski. Olavi ei voi edes harrastaa jumalauta liikuntaa. Ja joku saatanan pullahiiri valittaa, mulla on syömishäiriö. Niin kun ajatus siitä, että nyt oikeasti jumalauta ihminen ryhdistänyt, miten sä jumalauta kehtaat valittaa. Jos sulla on joku ongelma, niin mieti ensi kerralla, onko se oikeasti ongelma vai onko sulla vain töitä tehtävänä. Ongelma on sellainen, mihin sä et itse oikeasti voi vaikuttaa. Jos Tuomo kuolee, se on ongelma. Mä menetän mun kaverin, mä en voi tehdä siinä asialle mitään. Se on oikea ongelma. Mutta ensi kerralla ihminen, kun sä valitat jostain, mieti hetken aikaa, onko sulla ongelma vai onko sulla loppupeleissä kaikki ihan hyvin. Koska useasti mä mietin näitä asioita ja mä haluan valittaa jostain. Mä mietin näitä vittu joka päivä. Ja mä mietin, että jumalauta, en mä ala jumalauta valittaa, saatana. Niin kuin, että ei se käy mulle niin kuin järkeen. Elikkä miettikää oikeasti ensi kerralla. Te valitatte, makaatte ja lässytätte, niin miettikää nyt, että kehtaatteko te oikeasti valittaa. Koska mä luulen, että sulla on asiat ihan hyviä, sun elämässä ei todellakaan ole vaikeaa. Se ihmiset useasti valittaa täysin tyhjästä. Mutta kun toi oli hyvä, kun sä laitoit justiin, niin kun, että mieti oikeasti, kun sä laitoit mulle niin kun ääniviestinä. Toi on oikeasti yksi ajattelu, niin kun, mitä ei kovin moni ajattele. Se, että sulla on jo katto pään päällä, sulla on valot kotona, sulla ei ole jääkaappi välttämättä tyhjä, tai sä tuskin koet nälkää, jos sulla ei ole jääkaapissa ruokaa, aina löytyy joku, joka mahdollisesti auttaa sua. Ja Suomessakin on niin helppoa, että on ruokajonoja myös, muuna myös, että sä pääset ruokajonoon. Olen itsekin ollut niissä ruokajonoissa, voin ihan rehellisesti sanoa, joskus kun on ollut tosi tiukkaa. Tuommoiset niin pikkujutut ja se, että sulla on rahaa, sä pystyt maksaa sun asunnon, jossa sä pystyt asua. Sä et joudu olemaan tuolla niin sateessa. Tai tuolla niin kuin oikeasti ulkona kylmässä sun muuta, olisi tuolla kylmä, lämmin, kuuma, mutta niin kuin sä et joudu olemaan tuolla ulkona, että sulla on koti. Niin nämä on just sellaisia asioita oikeasti, niin kuin, että jopa itse joutuu välillä kelaa, että miksi mä en niin kuin oikeasti, mä valitan vittu sellaisista asioista, jotka mahdollisesti kyllä korjaantuu tässä, kun teen töitä niiden eteen. Mutta se, että vittu mä en oikeasti niin kuin arvosta välillä sitä, mitä mulla on. Se on tosi monella se ongelma, että me ei osata arvostaa sitä, mitä meillä on. Että niin kun monesti niin kun moni ressaa esimerkiksi, mitä tulee kumppaneikin, niin moni ressaa silleen, että joo, mulla ei nyt rahaa, mä en pysty tehdä senkaan, mä en pysty mennä senkaan esimerkiksi tänne ja tonne. Aina ei välttämättä tarvii mennä minnekään. Joskus voi vaan niin kun tehdä jotain, vaikka niin kun siellä kotonakin järjestää jotain pientä. Ja viettää aikaa vaan sen kumppanin kanssa. Että ne on niinku semmoisia pieniä hetkiä, mitä joskus ei itsekään ole tajunnut, ja mulla on jouduttu niinku sanomaan niistä. Kävely luonnossa kumppanin kanssa, se auttaa tosi paljon. Niin. Mikä, tässä mulle puhutaan tuosta, meillä nyt ei, ikävä kyllä, meillä ei ole hirveästi naiskuuntelijoita, yllätys varmaan, mutta jos täällä on joku nainen. Itse asiassa on, oikeasti sanon, että näistä pitää alkaa tekemään enemmän niitä. Et mäkin tein itse asiassa meidän ensimmäisessä podcastista, otin yhden osion ja se on 10-minuuttinen. Siinä höpötellään ensimmäistä kertaa, vedetään ihan eka podcasti, missä me vedetään niinku, vähän niin kuin tutustutaan niinku, ja sitten höpötellään anasta ja tälleen heitetään läppää. Niin näistäkin pitäisi oikeasti ottaa, koska mä voin sanoa TikTokin puolella, meikäläisen TikTokin puolella, näitä katsoo ihan helvetin moni nainen. Okay. Näitä niin kuin oikeasti reelsejä ja tällaisia, niistä digataan ihan helvetistä. Ja sen myötä on muun muassa alkanut tulemaan
naiskatsojen ja podcastinkin puolelle. Okei. No mut joo. Kerrotaan naisille, miten sä pidät miehen tyytyväisenä? Mä voin sanoa, niin kun Tuomas voi täydentää, mä heitän tähän kaksi asiaa. Jos sulla on miesystävä, parisuuden, sähän miehet on seksuaalisia, mä halutaan nussena, ja sä saatat jopa naisen ehkä pelkää, että sun mies tekee jotain jonkun toisen naisen kanssa. Se, miten sä varmistat, että se ei tee mitään toisen kanssa, ja se, miten sä pidät sen tyytyväisenä, ota silti joka päivä suihin. Aloitat sen päivän sille, että sä ei kun ihan oikeesti, nai annat sille pillu, jos ette tykkää, mutta siis pointtina se, tee se, anna sille, pidä huoli siitä joka päivä, joka päivä. Miehet on aika vitun yksinkertaisia, me ollaan vitun tyytyväisiä, sen, no jumalauta, en mä ees päässyt sängystä ylös, kun muu otti multa poskeja. Se on niin yksinkertainen asia, millä sä pidät sen miehen, ja se on mun mielestä jopa tietyllä tavalla ehkä velvollisuus, että parisuhteessa on se puolin ja toisin tietysti, mutta sillä että jos sä haluat pitää miehestä tyytyväisenä. Numero 2, tuolla sä pidät tyytyväisenä, sit jos sä oikeesti välität siitä ihmisestä, tee sille ruokaa. Tee sille joka ilta ruokaa. Jumalauta, se on asia, mikä mun tyttöystävä tekee mulle joka ilta. Se tekee mulle joka ilta iltapalan. Se on isoin asia, mitä mä arvostan siitä. En toki sano sit tarpeeksi usein, mutta se on ihan niinku että okei, okay, I'm yours, niinku, tiedätkö, sä otat mulle suihin ja sä teet mulle ruokaa. Niinku, en voi olla tyytyväisempi, en mä tarvii mitään muuta. I'm fucking happy, you know. Mutta on ehkä jotain muitakin asioita, mitä miehestä voi pitää niinku, tyytyväisenä. No mä voin täydentää sen verran, että itsellä ei ole, totta kai. Mä voin sanoa, että mä oon ihmisenä aivan saatanan seksuaalinen, niin kuin en sitä niin kuin kiellä, ja rakastan tehdä kaiken maailman juttuja. Mutta siis itselläni on ehkä on se, että mitä niin kuin parisuhteeseen tulee, niin on tosi tärkeää se, että mä saan riittävästi tietyllä tavalla sitä, tietsä, huomioon, että mua huomioidaan. Mua kuunnellaan silloin, kun mä niinku puhun tai kerron jotain omaa asiaa, mistä mä oon tosi innostunut. Ja totta kai niinku se on tärkeää, että sä myös kuuntelet sit sitä kumppanias myös. Mutta siis ne on ehkä sellaisia itsellään. Ja ruoka on kyllä mulle semmoinen. Ja siis mulla on oikeasti, mistä mä kiitän joka päivä mun naistani, niin on se, että kun se keittää kahvin, niin se tuo joka kerta sen kahvikupin mulle. Joo, toi se on, ei toi edes toi kysy multa, kun se tietää sen, että mä juon sitä kahvia. Se ei edes välttämättä kysy multa, että Tuomo, otatko se kahvi, vaan se keittää automaattisesti kahvia niin paljon, että se tietää, että mäkin juo, ja se tulee automaattisesti kupinkaan mulle silleen, että tossa. Ja mä teen myös hänelle sitä monesti, mä saatan monesti kysyäkin, ja että juotko kahvia. Ja sit mulla on monesti, mä oon tehnyt silleen, että illalla, niin mä saatan laittaa valmiiksi, kun mä tiedän, että se herää aikaisemmin, niin mä lataan kahvinkeittimen valmiiksi, ja sitten mä saatan mainita hänelle, niin kun käydään nukkuun, että mä oon laittanut kahvinkeittimen ja kaikki valmiiksi, sun ei tarvitse painaa kuin nappulaa, niin sieltä tulee kahvit sulle aamulla. Ja toi on hyvä, mäkin tykkään siitä, kun yhtäkkiä vaan tulee kahvi tuohon, niin se on hyvä. Tuleeko muita mieleen? Mitä naiset luulee, että me halutaan, mikä ei pidä paikkaansa? Mikäköhän olisi semmoinen? Esimerkiksi jotkut naiset vähän luulee, niin kuin, kun munkin nainen on niin, mä oon niin kuin ällikällä päähän lyöty, koska on niin erilainen ihminen, mitä en olisi ikinä koskaan voinut kuvitella saavani itselleni, ja on just sellainen ihminen, jota mä oon aina halunnut itselleni. Niin, mutta mitä tulee, niin kuin, mitä yleisesti ottaen naisia tulee, niin tosi moni nainen luulee, että niiden pitää miellyttää jollain tavalla. Että niiden pitää tehdä miehen takia niin kuin, seksuaalisia juttuja ja tälleen näin. Et joskus naisen pitäisi myös ajatella, tiedätkö, siltä kantilta, että mitä hän itse haluaa, mistä hän itse niin kuin muun muassa myös tykkää, ja kysyä siltä kumppanilta niin kuin myös, että onko tämä ok, että voitaisiin kokeilla tällaista. Ja eikä vaan antautua esimerkiksi silleen, että sanotaan vaikka, että niin kuin toinen haluaisi vaikka laittaa tyyli kakkoseen, ja sitten nainen ei haluaisikaan, että se laittaa sinne kakkoseen. Niin sitten se on silleen niin, että
joo, no annetaan nyt sille sitä, että vittu, että kärsitään tästä kivusta tälle. Ei, mun mielestä se ei ole oikein. Siis se on, joo, joskus voi miellyttää toista, mutta kyllä siitä tulee tietyllä tavalla, että se sit paska fiilis myös siinä kohti, että sä saat kuulla sille toinen, että mainita, niin kuin, että joo. Nyt tässä kävi tälleen näin. Mä en olisi kyllä välttämättä halunnut, mutta niin. Mä sanoin, että se on kaksuttu. Naiset, jos te haluatte tehdä miehelle seksuaalisesti jotain, sen kun te otatte sieltä suihin tai teette jotain juttuja, alapa hiplaamaan sormella sen persereikää. Mä luulen, että aika moni mies, nes vaikka kaikki moni kuuntelija, että helvetti, en mä ainakaan ota minkään. Mä luulen siinä vaiheessa, kun joku hyvännäköinen nainen ottaa siinä vähän tiensä ja vähän alkaa siellä pikkuhiljaa, niin mä luulen, että aika moni mies innostuu siitä, että sitä kannattaa naiset ehkä kokeilla, vähän tunnustella, kyllä, katsoa, mitä, mihin se lähtee, koska se voi olla semmoinen, mitä monelle miehelle ei ole tehty, ja ne sanoo, wow, toi olikin siistiä, vitsi, toi oli vähän hurjaa, vähän, tiedätkö, että moni saattaa tykätä siitä. Toinen juttu, jos te nainen, jos te haluatte valloittaa miehen, niin kuin oikeasti sillä ei, niin kuin täältä pokaa, että ajattelet, että toi on magea mies, tai sälleen, tiedätkö, mikä ainakin mulle toimi tosi hyvin, tai mihin mä, no, en sano, että lankesi, mutta mulla edellinen kumppani teki tämän. Se oli silleen, että mä haluan viedä sut Timo syömään treffeillä. On se, että niin eikö mun pitäisi miehenä? Ei, kun hän vie sut syömään ravintolaa ja kaikkea, maksaa kaiken ja leffat ja kaikki. Niin kuin, mä menin, se haki mut ja tälleen. Ihan samoin, niin kuin, että mitä vittu tää menee väärinpäin, tää homma. Hei, mä en pysty tähän, mä en voi olla tää naisen rooli. Mä en voi olla tää. Mut se oli mulle semmoinen, että mä olin se, okei, niin kuin, että se oikeasti, niin kuin, koska mua vittu ärsyttää on ihan vitusti, tai ainakin semmoiset naiset, älkää jumalauta, niin kuin, että mua vituttaa, ja suurinta osaa miehistä myös vituttaa, semmoiset naiset, jotka aattelee itsestään paljon, ajattelee, no miehen kuuluu nyt kohdella mua ja viedä mut treffeille ja olla tälleen, ja sitten mun pitää saada sit, niin kuin, jos sä haluut, moni nainen valittaa esimerkiksi sitä, että miehet ei halua mitään muuta kuin pillua. No, mitä muuta sulla on tarjottavana? Jos ei sulla ole muuta kuin tarjottavana siihen asiaan kuin pillu, niin ei, the fuck man, niin kuin, mitä sä kuvittelet? Anna siihen jotain enemmän. Jos ei sulla ole... What the niin fuck kuin, woman? Ei, kun ihan oikeasti. Moni valittaa, ei kukaan mies halua vaan pillu. No ei sulla ole mitään muuta annettavaa tää homma, niin sä oot yksi pillu vaan, sä oot vaan pano siinä vaiheessa. Mutta jos sä haluut oikeasti, niin mitä sä voit tarjota sille miehelle? Miten sä voit antaa silleen, että sä haluut sit mieheltä turvaa, taloudellista turvaa, fyysistä turvaa, perheen isäksi, mitä ikinä sä haluut sen avioitsivesut naimisen alttarille, mitä ikinä sä haaveilet sit miehestä. No mitä sä oot valmis antamaan sille miehelle, niin että jos se on pillu on ainut asia tai tälleen, niin sitä mä menen se, että joo, pitäkää se tyytyväisenä, vie sille kahvi, kuuntele sitä, niin kuin Tuomo sanoi, että se mies haluaa ehkä vaan puhua sen työasioita. Sillä ei ehkä ole ketään muuta, kelle se puhuu. Ja se saattaa olla joku saatanan, mikä ikinä vitu automekanikko, ja sitä naista voisi vähänpäkkää kiinnostaa joku moottorisäätö. Mutta sillä ei ole ketään muuta välttämättä, kenelle sä höpöttää niitä. Niin kuuntele, katso sitä silmiin, äläkä vaan silleen, joo. Katso sitä silmiin, kuuntele, osta kiinnostusta, estä muutama kysymys. Niin kuin. Ja sitten toinen niin. ihmistä, jos te haluatte mennä Timon treffi avustukset, no niin. Mutta jos te olette treffeillä, te haluatte tähän vaikutukseen, on kyseessä sitten nainen tai mies, ja te haluatte sillä tavalla, että te haluatte luoda tavallaan vaikutukseen ihmiseen, kysy siitä koko ajan. Sun ei tarvitse puhua itsestäsi. Jos sä haluat tehdä vaikutuksen, mä voin tehdä. Tuoma, ollaan nyt treffeillä. Ollaan treffeillä. Nyt me ollaan treffeillä ja me otetaan 5 minuuttia tähän aikaa. 5 minuuttia aikaa. Tuomo on mies. Ja mä oon nainen. Treffit, sä oot nyt tässä roolileikissä mukana, oot. Jep. Okei. Älä naura, me ollaan treffit. Yes. Okei, okay, aika. Yeah. Okei. Okay. Alkaa. No, mitä sä oikein harrastelet, Tuomo, kun sä oot tommonen oikein hirveen iso kokonen. Mitä sä oikein harrastat? Jee, on rakennusta ja tulee aerobista kuntoilua harrastettu jonkun verran. Että... Mitäs tota, niin onko sun? Mitä? Kyllä. Siis, käytkö salilla vai? Joo, salilla ja sitten tulee välillä ulkona reenattua ja ulkosaleilla. Ja... Oot sit kans tosi vahva, eikö kehorakentajat ole tosi vahvoja? Kyllä. Kyllä sitä tulee nosteltua isompaa rautaa ja sitten vähän pienempääkin rautaa välillä.
Wow. Mä oon kuullut jotain, että kehorakentajat kans, ne, syöttekö te tosi paljon ruokaa vai mitä sä yleensä tykkäät syödä? Sehän riippuu ruokavaliosta, että millaisella ruokavaliolla on. Että se riippuu siitä, että onko se sitten hiilihydraattipitoinen ruokavalio vai vähän hiilihydraattinen tai siltä väliltä. Ja onko mitkä tavoitteet, onko dietillä vai haluatko nostaa painoa vai mikä on? No mitä sä haluaisit tällä hetkellä? Yrität sä nyt saada itseäsi isommaksi vai oot sä nyt sillä dietillä? Mitä sä tällä hetkellä harjoittelet? No mä oon vähän niin kuin dietillä tällä hetkellä. Tavoittelen kireyttä. Wow, susta tulee varmaan tosi komea. Ei sillä, että sä olisit tosi komea, mutta siis kyllähän sä nyt tiedät. Saanko mä kysyä, mitä töitä sä teet? Tällä hetkellä en ole töissä missään. Oikein. On vähän hakusessa tässä ne ammattivalintahaku päällä. Vapailla markkinoilla oleva lihaksikas, komea mies, vahva ja vapaasti. Sulla on varmaan paljon aikaakin sit päivisin, vai mitä sä yleensä tykkäät tehdä päivisin? Vähän liiankin paljon aikaa. Että se menee pääsääntöisesti aika paljon tuossa salin parissa ja sitten syömisessä ja nukkuessa. Tykkäätkö sä viedä paljonkin tyttöjä tälleen kahville, niin kuin sä nyt veit mut, vai onks mä vaan joku spessutapaus sitten? No tällä hetkellä jo on spessutapaus, että sille ei ole aikaa, että keskittynyt vähän liikaa nyt noihin reenijuttuihin. Joo. Sulla on tosi kauniit noin sun silmät. Onks ne ihan sun oikeat silmät vai onks sulla joku piilolinssi, kun ne on tommoset tosi kauniin siniset? Harvoin mä näen noin kauniita silmiä. Kyllä ne on ihan mun omat. Wow. No mitä muuten sä tykkäät yleensä tehdä? Sä käyt salilla ja sit sä viet tyttöjä kahville. Millä siis elokuvista sä tykkäät? Mulla on elokuvamaailma vähän vaihtelee. Et se on niinku ihan laidasta laitaan, mutta aika paljon tykkään katsoa niinku kauhuelokuvia. Mikä on sun lempikauhuelokuva? Mitä sä oot viime aikoina katsellut? Lemppari taitaa olla The Conjuring kirottu. Joo, mäkin katsoin sen. Se oli tosi hurja, mutta mä en uskaltanut katsoa sitä kokonaan. Mutta ehkä me voitaisiin kahdestaan katsoa, kun ehkä noissa on vahvoja hartioiden suojassa. Mäkin uskallaisin katsoa sen koko elokuvan. Kyllä, ehdottomasti. Veisit sä mut joskus leffaa? No todellakin veisi. Joo, veisit sä mut kuntosalille joskus, jos mäkin haluaisin saada isot lihakset niin kuin sulla, niin osaisit sä ottaa mua kanssa vähän treenaamaan? Kyllä, mä osaisin. Haittaisiko sua mennä tyttöjen kanssa, vai onko se semmoinen miesten juttu, sano vaan rehellisesti, jos ei se sitten ole sulle? Ei haittaa, on sitä tullut ennenkin niin kuin valmennettua niin kuin tyttöäkin ja tälleen. Mulla olisi ainakin tosi turvallinen olo mennä sun kanssa, kun sä oikeasti näytät siltä, että sä niin kuin osaat selvästikin treenata, niin ei ainakaan varmaan kävisi mitään turhia loukkaantumisia. Mä varmaan näyttäisin ihan tyhmältä siellä salilla, kun mä olisin tommosen ammattilaisen kanssa jumppaamassa. Joo, kyllä, ehdottomasti. Mitä ruokaa sä tykkäät sit syödä? Jos me sanotaan, että sulla on semmoinen niinku ravintola illallinen, niin mihin sä tykkäisit syödä? Mitä on semmoinen herkkuruokia? Kyllä se taitaa olla härkä, härän noiseti tai sitten ihan kunnon härän pihvi ja sitten riisiä, ehkä punaviini kastikkeella ja sitten uunijuureksia. Se on selvästi kyllä, että sä olet, mitä sä syöt. Sä näytät kyllä melkoiselta härältä. Oot sä aika sonni kyllä vähän varmasti. Kyllä. Okei, siinä oli 4,5 minuuttia. Mä en enää kestä tämän, mutta siis pointtina oli se, mitä mä tässä halusin sanoa. Ei sittenkään vaan, pitäkää se ihminen vaan puheensa. Tuossa meinas melkein alkaa kiihottua jopa jollain tavalla. Ei, pointtina oli vaan se, älä puhu itsestäsi, kysy koko ajan, pidä se puheessa, kehu sitä, wow, osoita mielenkiintoa, vaikka sitä naista olisi vittu vähempääkään kiinnostaa. Mutta sama pätee miehiin. Kyllä, oikeasti. Nimenomaan. Siis mä on sanoin, tosi tuo monia miehiä, jep, jotka on sylyy. Matti Esko käy pyytää treffeille jonkun kauniin kirsi ja vittu sit Matti Esko, kun on muutenkin vähän pukeutunut siihen junttivaatteihin, niin panosta myös siihen vaatetukseen ja yritän olla koko aika niin kuin mielenkiintoinen ja mielenkiintoisia kysymyksiä. Luet vähän niin kuin sitä ihmistä samaan aikaan, kun sä heität niitä kysymyksiä. Et katot vähän sitä sen vaatetusta ja kaikkea ja katot, niin kuin miehenä, niin katot kaikki minkälaiset
korvikset silloin ja koko aika niin kuin, että se mielenkiinto pysyy yllä ja sä pystyt luomaan kysymyksiä kysymyksien perä, niin se alkaa se toinen ihminen tuntemaan olonsa, että toi onkin kiinnostunut, mutta sitä oikeasti kiinnostaa millainen ihminen mä oon. Mutta se, että jos ollaan silleen, pönnetetään ja katsotaan silleen, että moi, mikä sun nimi on? Joo. Mä en yleensä käy treffeillä. Mulla nämä treffit on yleensä semmoinen mun juttu, että en mä uskalla kyllä yleensä lähteä tällaisiin. Mä oon nytkin vähän jännittynyt ja mä oon tosi vaivaantunut ja mä en oikein tiedä, mitä mä kysyisin, mutta lähdetään sille peruskysymykselle. Lähdetään sillä, että mitä sä teet työksessä? Niin se on niin se yleinen. Se tärkeä juttu on se, että niin kuin, ei tuo sitä negatiivista asiaa, niin kuin, että kaikki mikä sanoo, niin kuin, alkaa kielteisellä, vaikka sä sanoit sitä positiiviseksi, niin sano mieluummin, sano vaikka näin, että jos puhutaan vaikka vegaanista, sanotaan, että sä vegaani, niin ei välttämättä kannata sanoa, että mä en syö lihaa, vaan kannattaa sanoa, että mä tykkään syödä kasviksia. Tiedätkö, että jos sä sanot ei ja kielteinen asia, niin se on aina niin kuin... Red flagi, niin ja se, sit, on se punainen kortti. Ja sitten toinen asia, mikä on helpompi sanoa, jos sä kysyt tai neuvottelet jonkun ihmisen kanssa, mä nyt en keksi ehkä välttämättä mitään esimerkkiä, mutta jos sä kysyt ihmiseltä kysymyksen, kyllä tarkoittaa yleensä, että sä sitoudut johonkin tai saattaa tarkoittaa sitoutumista. Taas sitten jos sä kysyt joltain, että no kuulostaisiko mahdottomalta, jos sitten sanot se jutun, niin sen ihmisen helpompi sanoa, että no ei kuulosta, niin kuin, että mahdu. Se ei sitoudu mihinkään, eikä se, niin kuin, se on helpompi sanoa tavallaan, no ei kuulosta mahdottomalta. Tai jos sä kysyt, niin kuin, että no tuutko sä, niin sitten se on, jos vastaa kyllä, niin se sitoutuu. Ja aina jos sä haluatte vähän niin kuin, tunnustella tilannetta, kysellä, on sitten kysymyksessä treffit tai vaikka bisnespalveri, niin kannattaa aina sillä yrittää pikkuhiljaa sanoa, että koita sanoa se mieluummin ei, joka viittaa kyllä vastaukseen, kuin että sä joudut sanoa sen kyllä niin, ja sitoutuu johonkin. Niin kuin esimerkiksi, kun sä heitit mulle, mitä mä yleensä tykkäisin syödä silloin, kun mä voin syödä jotain, tai haluan syödä, tai mikä on se mun semmoinen lempiruoka, mitä mä söisin. Mä olisin voinut tuossa sanoa, että mä olen tällä hetkellä karnivorolla, mä en syö mitään muuta kuin, niin kuin pelkkää pihviä tai lihaa, mutta kun sä voit muotoilla sen siitä silleen, että no yleensä mä tykkään syödä, nää on mun lemppari juttu, jos mä saisin valita, mitä mä voisin syödä. Joku saattaisi just sanoa, että no ei, nyt mulla on tää, niin kuin, että tulisi se kielteinen justiin. Niin kuin, mutta tossakin oli tosi hyvä, niin kuin, että toi kun sä heitit noita kyssäreitä, oli vittu pahempi kuin joku työhaastattelu kirjaimellisesti. Se oli niinku sellainen todellinen niinku näyttelykoettelu, mutta semmoinen niinku, toi vois niinku leikkaa, tiiätsä, ja sitten kun tiiätsä hakee jotain rooleja, sit kattokaa toi. tossa oli niinku niin hyviä niinku kysymyksiä, että niihin oli pakko tiiätsä tarttua silleen saman tien, että voi jäätyä siihen tiiätsä silleen. Mulla oli koko ajan silleen, ei vittu, mulla on pakko olla valmiina tähän vastaan niinku saman tien, mä en voi jäätyä tässä näin, että nyt on niinku show päällä. Me ei olla naisia, mutta mitä voisi olla sitten vastavertaisia sellaisia asioita, mitä naiset haluaa, että jos haluat olla tavallaan hyvä mies tai että nainen saa miehestä niin kuin sitä arvostusta, tai niin kuin me puhuttiin äsken, mitä miehet haluaa, niin mitä naiset haluaa. No, mä voin sanoa omat kokemukselta, niin naiset haluaa, että varsinkin julkisesti tavalla tai toisella ne merkataan, tai se, että sä, niin kuin jos te kuljette, niin pidä sen naisen kädestä kiinni, puhdista sen persettä, tiedätkö, tai ylipäätään se, että sä halaat vaikka ja otat sitä, vaikka kotonakin, nappaat sit kyljestä kiinni ja annat puusuun, annat sellaista niin kuin turvaa, tule tänne. Naiset yleensä haluaa miehestä myöskin sitä fyysistä turvaa. Niin. Ne pienet, niin kuin pienet teot, semmoisia pikkutekoja, niin kuin just toi mun kerroin, kahvihomma, se on oikeasti jollekin naiselle, se on tosi iso juttu. Kukkia. Ja kukkia, ja muistaa sen, että niitä kukkia ei... Mäkin toin niitä yhdessä vaiheessa niin paljon, että sain palautetta, että kuka teet, siitä ei tule sellaista, niin kuin, tiedät, sellaista yleistapaa, että se aina välillä tuot niitä. Ja se, että sä voit niin kuin, viedä välillä vaikka tuoda toiselle, että käyt jossain kaupoilla, niin sä tuot joku, sä tiedät, mistä se saattaa tykkää, niin yllättää toista, tuoda jotain pieniä niin kuin ylläreitä tai jotain. Ja sitten semmoiset niin kuin, justiin, niin kuin, olit se sitten esimerkiksi kotona tai missä, niin sä tiedät,
semmoinen, mikä on tärkeää myös, että sä katsot sitä toista, se katse, se rakkaudellinen katse, että sä välität siitä. Ja sitten sellaiset, että sä toinen vaikka tiskaa tai kokkaa, sä kävelet siitä ohi, annat sille pusun tai läppäset perseelle. Tiedätkö, että sä annat niinku sen, että se toinen tulee huomatuksi ja tiedostaa sen, että hän välittää musta ja tälleen näin. Ja otat välillä toista kainaloa ja oikeasti silität ja tälleen näin. Niin, se on siitä pikku niin kuin tekoja. Niin, ne on oikeasti, ne pienet teot on naiselle suuria tekoja. Vaikka ne saattaa kuulostaa jollekin toiselle, että en jaksa. Niin kuin mä muistan aikanaan mun yksi frendi, tai mä sanon tälläkin tässä välissä, muistan aikanaan kun yksi frendi kertoi, kun se oli parisuhteessa silloin ja se mimmi meni ottaa silikoonit. Sitten se oli silleen, että heitti tälleen, että hei vittu, nyt joutuisit 2 viikkoa vittu siivoo himassa ja tälleen näin vittu, että kun mimmillä on noin, joutuu toipua tuosta silarileikkauksesta. Tulee vähän silleen, että hei haloo. Olis toi läppä vai vittu, olitko sä oikeesti tosissaan, mitä helvettiä, niinku, et niinku, sama toi, niinku, mikä on oikeesti pieni teko. Toi, et sä imuroit tai tiskaat, niin se on toiselle iso teko. Ja se on parisuhteessa, ehkä kannattaa miettiä, että silloin kun toisella on heikko hetki tai kipeänä, tai no esimerkiksi mun tilanteessa mulla saattaa olla vaikka diettiä jalkareeni, niin sinä iltana mä en vittu liiku mihinkään, niin mä saatan sanoa, että voitko sä tuoda mulle lasin vettä, tiedät sä. Sitten tekee niitä, eikä valita sitä asiasta, vaan tekee, sit se on niinku puoli ja toisin. Yksi cheat code ihmiset, jos te oikeasti haluatte tehdä vaikutuksen taas miehenä naiseen, mikä toimii tosi hyvin, lähettäkää sen työpaikalle kukkia ja vaikka suklaajuttu. Koska? Ja sen työkaverit näkee sen reaktio. Ei jumala, sait sä niinku, se ei pelkästään katso, vaikka se nainen ei aattele susta, vaikka sanotaan, että menitte vaikka maanantaina treffeille. Sen aina ajattelee, en mä nyt tiedä, onko tää Tuomo nyt välttämättä, en mä nyt oikein tiedä. Tiistaina Tuomo lähettää sille muijalle kukkia töihin ja vaikka suklaarasian. Ne naiset, vittu mikä äijän sä oot tavannut. Sitten aina ajattelee, no itse asiassa, no ehkä se, niin kuin, että se voi tosi paljon saada, kun ne muut alkaa kehua, wow, niin kuin, että saat sen efektin ja sitten ylipäätään se tulee yllätyksenä ja yhtäkkiä niin kuin, siellä voi olla huono hetki siellä töissä, visuttaa pomoa asiakkaat, mikä ikinä, sitten yhtäkkiä tulee jotain tuommoista, toimii tosi hyvin ja se ei paljon maksaa, että se voi oikeasti kannattaa testaa. Kyllä, kyllä. Onko sulla jotain tuommoisia, mitä sä oot tehnyt joskus? Niin kuin... Mä en mielestäni ole mitään tollas tehnyt, mutta kyllä mä niinku oon paljon niinku yllättänyt ja mä tykkään tehdä niinku yllätyksiä. Ja ruoka on sellainen, mitä mä tykkään väsää niinku oikeasti, kun on kunnon tarvittavat välineet ja kaikki ja sitten ainekset ja tälleinen, niin se on sellainen, niinku, että teen monesti semmoisia tietynlaisia annoksia niin kuin esimerkiksi naiselle ja tällainen ja sitten ja tulee tosi hyvä fiilis, kun saa kehuja siitä ja tolleen. Mutta en kun ei mitään vanhoja jaksaisi höpöttää, mitäköhän mä oon tehnyt? Mulla yleensä mä oon ollut kyllä semmoinen, että mä oon aina niin kuin mä oon ollut vähän semmonen, että mä oon yleensä jotain ylläreitä. Ai niin, anteeksi mun pakko jättää tähän väliin. No. Laittakaa siihen kukkajuttuun sit oma nimi, nimittäin mä kerran tein sen, että mä lähetin nimettömänä sen. Sit ei vittu mitään vastausta. Sit mä oon silleen, että ei vittu, että kuinka monta äijää täällä muijalla on tehdä, kun se ei sit tullut mitään. Mä oon että ei vittu. Niin kuin. Sit mä kyselin, no ei mitään, meni töissä. Ei mitään. Niin mä sanoin, että oi vittu. Ei ollut mellu, mutta mun eka tyttöystävä kanssa kävi tommonen. Laittakaa nimi. Mut joo, siis mä oon ehkä ollut enemmän semmonen, että mä tykkään niinku värkkää, tiedätkö, valmiiksi tai homma tai jotain, niinku, että mennään vaikka sit jonnekin tai tälleen näin. Et se on ehkä semmonen, niinku, tai sitten että toinen on tulossa, niin mä oon oikeasti värkännyt safkat valmiiksi tai tälleen näin. Ja sitten mennään jonnekin syömään tai tolleen. Tommosia niinku, mut en oo mihinkään duunipaikalle kyllä. En muista, että olisin ikinä mitään lähettänyt. Joo.
No, sulla on jo sormus, että... niin nyt sehän turhaa lähettää kansoja. Jep. Ai voi. Oorat, laitetaanko tältä erään purkkiin? Meillä on hyvät tuli 20 minuuttia takana. Kyllä. Ihmiset, tsekatkaa description boxi, laittakaa Tuomo seurantaan YouTubessa, Instagramissa, TikTokissa. Ja nähdään ensi jakson parissa. Tää kans, laittakaa tääkin seurantaan.